M Kato. M Kato. Otti yhteyttä äitinsä kautta, joka taas tuntee mut ja tietää, että... Tai siis... No... Mä en tiedä, mitä mä sanoisin. Häpälä. No, nää maanantai-päivät on tällaisia. Sit siirrytään oikeastaan torstaihin. Joo. Torstai-päivä. Haluatko vaihtaa? Joo. Otetaan tää pois, että mulla on toppi. Joka päivä leiri. Ota. No epätoivo erkki. Häh? No, mä en pysy mukana. Eli Mikon... On hyvä, että saa maailman tätä pizzaspoa. Mistä tilanne? Tätä. Pizzataksi... Mikä p***a? Pizzataksi online on muuten ihan perhanan hyvää pizzaa. Kelpaa tälleen raskaan päivän aikana. He's fine. Now when I was thinking to get naked. I need the camera. Oh my god. It's my thing. Man. Okay. What? Key stuff, no. Yeah, it's fine. Ei, otetaanko tuo mikki sisään, niin mä pääsen töihin. Laitaan mikki. Mikki. Otetaan se sisään. Esittäyt tos noin. Tehdään sille sellainen stereoplugi. Hanuriin. And the girls down to the table. What they doing here? Tell me. Yes, you are in TV. Smile. You are in a candid camera. Mitsu, they filming. What the f***?